joka ajoi Mynämäen SM-rallisprintissä luokassaan kolmanneksi. Paimion urheiluautoinen kuljettaja on liikkeellä ja hänen peränsä Ville Hyytiäinen, Marko Huottila ja Jimme lähtöviivalle mene. Vaan avaa auton oven, katsotaan tuliko autoon jotain vikaa, eli nyt tulee pieni tauko. Ja hänen takanaan maaliin tulee Marko Makiainen. Marko Makiainen, myös Lammin huolta edustava kuljettaja. Autonaan Volvo 24 Corolla FGT lähtöviivalle Henki Lappalainen auto huikoissa. Ja Sami Myyrinlampu Vanhu Corollansa hienon kolmanneksi paikka 2239. Ja näin ollen tuolla kakkosluokassa kärki viisikkoon Vuotari Sjölund. Laitetaan lopemiehiä järjestykseen, eli meikäläisen supertriplaan, niin laitetaan voitto Toivoselle, Karhumäki kakkonen ja Kolehmainen kolmonen. No niin.